Tänään meillä on aiheena tämmönen raamatullinen totuus kuin uudesti syntyminen. Täällä Johanneksen evankeliumissa luvussa 3 ja jakeesta 1 eteenpäin meille monille tuttu raamatun kertomus siellä kerrotaan, että oli mies fariseusten joukossa nimeltä Nikodemus, juutalaisten hallitusmiehiä. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle, Rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksesi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tänään me puhutaan tästä uudesti syntymisestä, joka itse asiassa kristillisyydessä on äärimmäisen tärkeä asia. Toki Raamattu ei tästä uudesti syntymissanasta puhu hirveän monessa kohdassa, mutta tässäkin tilanteessa, kun Nikodemus saapuu yöllä Jeesuksen luokse, niin siinä Jeesus terottaa tätä uudesti syntymisen välttämättömyyttä, että ihminen pääsee sisälle taivasten valtakuntaa. Jos me ajatellaan vaikkapa vanhan liiton Jumalan palvelusta, siellä Jumalan palvelus pitkälle oli tämmöistä ulkoisia asioita ja toimituksia ja sillä ajateltiin, että se tuo ulkoisesti määrättyä tunnetta elämään, mutta kuitenkaan sisäinen maailma ei ollut siinä vaiheessa vielä kokenut tätä uudesti syntymistä, joka sitten Uuden liiton puolella vasta astui voimaan. Toki vanhan testamentin aikaa oli paljon profetoitu eri profeettojen kautta siitä, että tulee tämmöinen uusi liitto, joka koskettaa niin israelilaisia kuin myös kaikkia muitakin ihmisiä. Esimerkiksi Jeremia 31:33 sanoo, vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa, ja he ovat minun kansani. Jos me ajatellaan tätä Nikodemusta, joka oli juutalainen, hän oli viimeisen päälle oppinut vanhan testamentin kirjoituksia, hän tiesi Pentateuki, eli 5 Mooseksen kirjaa varmaan ulkoa. Hän toki tunsi kaikki vanhan testamentin profeetat ja profeettakirjallisuudet ja siellä oltiin monen monta kertaa puhuttu tästä uudesti syntymisestä, josta Jeesus tässä yhteydessä puhuu. Esimerkiksi profeetta Hesekieli oli kertonut jo vuosisatoja aikaisemmin, kuinka hän tulee vihvomaan puhdasta vettä kansa ylle, että he puhdistuu saastaisuudesta ja kaikista kivijumalista. Ja siinä samassa yhteydessä myös Jumala vakuuttaa, että hän antaa heille uuden sydämen ja myös uuden hengen tänne sisäiseen maailmaan. Ja nyt tänä pohjalta, kun Nikodemus tulee Jeesuksen kanssa keskustelemaan ja Jeesus sanoo, että tämä uudesti syntyminen pitää tapahtua, niin Nikodemus on tuossa tilanteessa vähän niin kuin halolla lyöty, että Herra, miten tämä oikein voi tapahtua? Ja siksi kun me puhutaan uudesti syntymisestä, niin uudesti syntymisessä tapahtuu Raamatun mukaan tämmöinen sisäinen sydämen ympärileikkaus. Jos mä ajattelen mun omaa hengellistä elämää, mä olen saanut syntyä uskovaiseen perheeseen ja mä oon kuullut lapsuudesta lähtien näistä hengellisistä asioista ja muistan jo pikkupoikana, kun ihmisiä tuli uskoon, niin muistan, kun isä ja äiti kertoi, että se on tullut uskoon se kaveri, mutta mä en muista lapsuudesta, että olisin oikeastaan koskaan kuullut tätä sanaa uudesti syntyminen. Mutta Raamattu käyttää tästä uudesti syntymisestä toisaalta nimitystä uskoon tulo ja on sillä toki monia muitakin merkitakka niin kuin nimityksiä, kun halutaan kuvata sitä, kun ihminen tulee Jumalan yhteyteen ja tämä yksi nimitys tälle asialle on uudesti syntyminen. Ja tämä uudesti syntyminen on tämmöinen subjektiivinen ja se on henkilökohtainen asia, mutta se on myös henkilökohtainen kokemuksellinen asia. Meillä uskovaisillakaan ei ole semmoista kimppa Jeesusta, siis sillä tavalla, että Jeesus menee ja me niin kuin suurella joukolla seurataan Jeesusta, vaan Jeesus haluaa ilmestyä jokaiselle ihmiselle henkilökohtaisesti. Ja voidaan sanoa sen tähden, että uudesti syntyminen on pyhän hengen yliluonnollinen työ täällä ihmisen sydämessä. Se ei ole mikään ulkoinen asia, että tätä ulkoista ihmistä kaunistetaan tai parannellaan tai aletaan vaikkapa rukoilemaan tai lukemaan raamattua, vaan se tapahtuu täällä ihmisen sydämessä pyhän hengen vaikutuksesta.
aika ajoittain, kun lukee vaikkapa iltapäivälehtiä tai kuuntelee urheiluselostajia, niin sielläkin puolella puhutaan aika ajoittain tästä uudesti syntymisestä. Ja siellä sekulaaripuolella, kun kuvataan tätä ja puhutaan uudesti syntymisestä, niin sillä halutaan kuvata jotain positiivista muutosta, jota on tapahtunut ihmisen elämässä. Joitakin aikoja sitten luin Ilta-Sanomia ja siellä luki suurella otsikolla, että Mark Verstappen on kuin uudesti syntynyt. No toisaalta jossakin yhteydessä mainittiin, että Kimi Räikkösen F1-talli on uudesti syntynyt. Ja sillä halutaan vain kuvata jotain positiivista muutosta liittyen formula-maailmaan. Mutta taas kun me tullaan tähän hengelliseen puoleen, niin myös uudesti syntymisellä on määrätty merkitys. Ja uudesti syntymisestä voidaan sanoa, että se on palaamista alkuperäänsä. Kun ihminen luotiin, niin ihminen luotiin Jumala-yhteyteen. Ja siksi tänä päivänä jokaisella ihmisellä on täällä sisäisessä maailmassa semmoinen Jumala kaipuu tekijänsä puoleen. Ja juuri tämä uudesti syntyminen, joka on alkutekstissä tämmöinen kuin balin genesy, tarkoittaa palaamista alkuperäänsä. Toisaalta sitä voidaan myöskin kuvata syntymistä Jumalan lapseksi tai palata Jumala-yhteyteen. No toinen asia, mikä liittyy kiinteästi tähän uudesti syntymiseen, on semmoinen ajatus ja semmoinen totuus, että se on ihmiselle itselleen täysin mahdotonta. Raamatussa sanotaan tällä tavalla, että voiko etiopialainen muuttaa ihonsa ja pantteri pilkkunsa. Yhtä vähän te voitte tehdä hyvää te pahantekoon tottuneet. Tätä tilannetta voisi kuvata vähän samalla tavalla, että jos ihminen on vaikka hukkumassa järveen ja hän tarvii pelastajaa siihen asiaan, niin hän ei kyllä pysty itse itseänsä pelastamaan, vaan tarvitaan ulkopuolinen taho, joka esimerkiksi ojentaa hänelle tuossa tilanteessa pelastusrenkaa. Ja Raamattuhan kuvaa ihmisen luonnollista tilaa tällä tavalla, että me ollaan kuolleita synteihimme ja rikoksiimme. Eli me ollaan kuolleita suhteessa Jumalaan. Ja sen tähden ihminen ei voi itse itseänsä uudesti synnyttää, vaan siihen tarvitaan Jumalan vaikutus ja Jumalan työ. Toki me voidaan me ihmiset kyllä parannella omaa elämäämme ja ihminenkin, joka jollakin tavalla haluaa tulla vaikka hengelliseen elämään mukaan, niin hänhän voi alkaa ulkoisesti esimerkiksi rukoilemaan. Hän voi alkaa lukemaan Raamattua ja käymään hengellisissä kokouksissa. Mutta se on ainoastaan lihan jalostamista. Ja se ei pelasta ketään, vaan se tuottaa ainoastaan ulkoisia opittuja asioita. Sen tähden Raamattu sanoo, että armosta te olette pelastetut. Ja sitten Efesolaiskirja jatkaa, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Eli tässä uudesti syntymisessä yhdelläkään ihmisellä ei ole mitään kerskattavaa, koska se on alusta loppuun asti Jumalan työ sen ihmisen hyväksi. Uudesti syntyminen, se on myös välttämätöntä, ilman sitä ihminen ei pääse sisälle Jumalan valtakuntaa. Jos me ajatellaan tätä, miksi ihminen ei voi päästä Jumalan valtakuntaan, niin kaikki juontaa juurensa siihen hengelliseen totuuteen. Vuosituhansia taaksepäin tapahtui paratiisissa Aadamin ja Eevan toimesta rikkomus. Siellä oli minkälaisia puita tahansa ja Jumala sanoi, että kaikista paratiisin puista saat syödä, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta sinä et saa syödä. Ja Raamattu kertoo, että eräänä päivänä käärme, joka oli kavalin kedo eläimistä, tuli Eevalle sanomaan, että ei suinkaan Jumala ole sanonut tällä tavalla, että päinvastoin kun te syötte tästä hyvän ja pahan tiedon puusta, niin te tuutte sen jälkeen tietämään, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja te tuutte tietämään niin kuin Jumala. Ja tähän sitten Eeva lankesi ja he söi paratiisin puusta ja sillä tavalla synti tuli tähän maailmaan ja me kaikki ihmiset tässä maan päällä ollaan osallisia tästä lankeemuksesta. Tarina kertoo pienestä pojasta, joka eräänä päivänä leikki isänsä kanssa ja hän alkoi sitten päivittelemään isälle, että kyllä isä Aadam ja Eeva, niin kyllä ne oli aika tyhmiä ihmisiä, kun ne meni lankeamaan siellä paratiisissa siihen kiellettyyn puuhun ja kiellettyyn hedelmään. No, päivä meni pitemmälle ja jossain vaiheessa isä joutui sitten lähtemään piipahtaa työmaalla ja hän sanoi tälle pienelle pojalle, että tuolla pöydällä on
kahvikuppi väärinpäin, että älä vaan mene koskemaan sinä aikana siihen, kun mä olen pois työmaalla. No, isä lähti vierailemaan työmaalla ja tämä poika jäi leikkimään ja toimittamaan omia askareitaan. Ja jossain vaiheessa päivää hänelle tuli suuri kiusaus, että niin isä kielti, että sinne kupialle ei saa katsoa, mutta mitä hän siellä oikein on? Ja niiden leikkeen touhussa niin kiusaus kävi ylen suureksi ja sitten hän meni sinne pöydälle ja katsoi kupialle ja kas kummaa kärpänen lähti lentelemään sieltä. Ja hän tuli hyvin murheelliseksi siitä, että kerta kaikkiaan, että hän ei pystynyt olemaan tottelematta isää, vaan hän teki sitten vastoin isän tahtoa. Ja jossain vaiheessa isä tuli kotiin ja kävi sillä tavalla, että isä näki, että poika oli hyvin murheissaan ja alakulosena. Ja hän meni tämän pojan luokse ja kysyi, että mikä sun pientä mieltä painaa. Ja tämä poika kertoi, että kun sä kielisit, että sitä kuppia ei saa mennä kääntämään, niin mä menin katsomaan ja se kärpänen pääsi sieltä karkuun. No, se oli oiva tilaisuus isälle opettaa siitä, että meissä ihmisessä on tämä synti ja se synti kiusaa meitä. Se synnyttää meissä himoja ja haluja ja jokainen meistä lankeaa siihen jossakin elämänsä tilanteessa. Ja jos Adam ja Eeva ei olisi syntiin langennut, niin todennäköisesti on, että sinä ja minä oltaisiin varmasti jossakin elämän tilanteessa syntiin langettu. Eli sen tähden uudesti syntyminen on välttämätöntä, että tämä yhteys Jumalan kanssa tulisi jälleen korjatuksi. No, Raamattu jatkaa Johanneksen evankeliumin luvussa 3 tällä tavalla. Nikodemus kysyy Jeesukselta, että kuinka voi ihminen vanhana syntyä? Eihän hän voi mennä jälleen äitinsä kohtuun ja syntyä. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny vedestä ja hengestä, hän ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Tämä on historiassa ja monissa hengellisissä piireissä jakanut mielipiteitä, että mistä tässä on kysymys, kun sanotaan, että syntyä vedestä ja hengestä. Itse olen jonkin verran myös tätä asiaa pähkäillyt ja tutkinut ja olen itse tullut siihen tulokseen, että tässä tämä sana vesi kuvastaa sitä, kun usein Raamattu liittää veden Jumalan sanaa. Ja itse asiassa se kuvastaa jo sanan vaikutusta uskova elämässä. Esimerkiksi Efesolaiskirjeen luku 5 ja jae 26 sanoo tällä tavalla. Että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Psalmien kirjat jatkaa tätä samaa ajatusta, että kun me luetaan Jumalan sanaa, niin se on 7-kertaisesti puhdistettua. Ja Jumalan sanalla on myös tämmöinen puhdistava vaikutus jo uskovaisenkin elämässä. Jaakob 1.18 jatkaa, tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla ollaksemme hänen luotujensa esikoiset. 1 Pietari 1.23 sanoo, te jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Ja eikö tällä tavalla, että jos mietit ihmisen uskoontuloa yleisestikin, niin Jumalahan käyttää usein siinä omaa sanansa. Jos me ajatellaan vaikkapa apostolien tekojen 2 luvussa niin kutsuttua helluntai-saarnaa, siellä Pietari saarnaa Jumalan sanaa ja jossain vaiheessa Jumalan sana julistusta ihmiset kokee sisäisessä maailmassa piston sydämessään. Ja minkä tähden se pisto tuli? Se tuli sen tähden, että siellä saarnattiin Jumalan sanaa. Ja samalla tavalla vanhat monet herätyssaarnaajat sanoi jo aikanaan, että Jumalan sanaa pitää saarnata, mutta pitää myös käyttää Jumalan lakia, koska Jumalan laki yhdessä Pyhän Hengen kanssa näyttää ihmiselle sen, että ihminen on syntinen ihminen ja hän on matkalla kadotukseen ilman Kristusta. Ja juuri tämä Jumalan sanan tehtävä ottaa ihminen kiinni hänen elämässään siitä tilanteesta, missä hän milloinkin elää. Ja olen joskus miettinyt, että tämä synti vähän, kun tämä Jumalan sana kuvastaa samalla tavalla kuin biologisessakin niin kuin syntymäprosessissa sitä siementä. Eli Jumalan sana on kuin siemen ja sitten yhdessä hengen kanssa, kun ne yhdistyy, niin siitä ihminen uudesti syntyy ylhäältä. Niin kuin biologiassa, biologisessa syntymäprosessissa tarvitaan siittiö ja tarvitaan myöskin munasolu ja niistä tulee ja syntyy sitten ihmiselämä.
Eli ymmärtääkseni ja uskoakseni juuri tämä vesi kuvastaa Jumalan sanaa. No toinen asia, mikä oli perusta tälle ja mahdollinen uudesti syntymiselle, oli se, että pitää syntyä vedestä sekä hengestä. Johannes 6:63 sanoo, henki on se, joka eläväksi tekee, ei liha mitään hyödytä. Ja ilman tätä pyhän hengen vaikutusta tämä uudesti syntyminen jäisi pelkästään lihan jalostamiseksi. Ja juuri tämän pyhän hengen tehtävä on myös todistaa ihminen syylliseksi syntiin. Ja sen seurauksena myöskin tuoda ymmärrys siitä, että ihminen tarvitsee Jeesusta pelastajana ja syntien sovittajana. Mä omassa elämässä muistan noin 11 vuotta taaksepäin sen hetken, kun sain itse tulla Jumalan kiinni ottamaksi. Ja mä olin kuullut kyllä lapsena paljon Jumalan sanaa. Ja muistan sitten niissä vaiheissa, kun Jumala otti kiinni, niin kyllä se Jumalan sana oli se, joka mut kiinni otti. Mä ymmärsin, että Jumalan sanassa sanotaan tällä tavalla. Ja se tuli erään elokuvan kautta. Mutta siinä yhteydessä myös pyhä henki vaikutti voimakkaasti synnin tunno ja sen ymmärrykseen, että ilman Jeesusta mä olen matkalla kadotukseen. Ja sitten kun prosessi meni eteenpäin, niin tuli sitten eräänä päivänä se hetki, että mä sain antaa elämäni Jeesukselle. Ja uskon, että siinä hetkessä yhdessä Jumalan sana ja pyhä henki synnytti minut uudesti ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja sen jälkeen tuli itse asiassa mielenkiintoinen semmoinen yliluonnollinen ulottuvuus, sillä mä koin, että mun sydämessä joku alkoi todistamaan, että Teppo, sä olet nyt Jumalan lapsi ja sä olet matkalla taivasten valtakuntaa. Roomalaiskirja 8:16 sanoo, että henki todistaa meidän henkemme kanssa, että olemme Jumalan lapsia. No sitten itse olen huomannut, että tässä uudesti syntymisprosessissa, vaikka olisi Jumalan sana ja pyhän hengen vaikutus voimakkaastikin, niin yksi semmoinen tärkeä asia on huomioida, puhutaan tämmöisestä oikeasta ajasta ihmiselämässä. Raamattu kuvastaa tätä oikeaa aikaa etsikkoaikana. Sillä Jesaja 55:6 sanoo, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi silloin, kun hän läsnä on. Ja ihmiselämässä tulee jossakin tilanteessa tämmöinen ajanjakso, että häntä alkaa kiinnostaa, että onko Jumala olemassa ja mitä kuolemanrajan tuolla puolella on. Ja syntyy aivan yllättäen kiinnostus hengellisiä asioita kohtaan. Ja juuri se silloin mahdollistaa sen, että Jumalan sana ja pyhä henki pääsee toimimaan, että tästä ihmisestä voi tulla Jumalan lapsi. Monet ihmiset ajattelee tänä päivänä, itseni mukaan lukien muistan ennen uskoon tuloa, että mä usein ajattelin, että sitten vanhana mä annan vasta elämäni Jeesukselle. Mä ajattelin, että sitten kun mä oon elänyt omaa elämäni, saanut toteuttaa omia haaveita ja unelmia, niin sitten siellä kuolinvuoteella mä voin sanoa, että Jeesus, tässä mä oon, että anna mulle mun synnit anteeksi, että mä haluan taivaaseen. Mutta on useilla ihmisillä semmoinen valhe, mitä ne aina haluaa sisäistää kerta toisensa jälkeen, että sitten vanhana manna elämäni Jeesukselle. Mutta kun Raamattu sanoo, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan, sillä joskus elämästä voi päättyä se aika ja usein se päättyy jossakin kohdalla, että Jumala ei vedä enää ihmistä puoleensa ja sen jälkeen ihminen ei voi myöskään sitten tulla enää pelastukseen. Aikanaan eräs uskova vaimo rukoili hyvin pitkään hänen oman miehensä puolesta ja kerta toisensa jälkeen, kun hän oli rukoillut ja oli tuonut tätä rukousaihetta seurakunnassa esille ja monissa muissakin tilanteissa, niin hänelle tuli semmoinen tuntu, että ei tästä tule kyllä yhtään mitään. Ei hänen mies tule uskoon. Mutta eräänä päivänä tämä mies lähti veneilemään ja sitten jossain vaiheessa hän nousee erääseen saareen ja sinne hän menee evästämään ja sitten siellä evästäessään hän näkee kallio, jossa lukee, että Jeesus rakastaa Pekkaa. Pekka oli kuullut kyllä monta kertaa Jeesuksesta, mutta tällä kertaa, kun hän luki sen tekstin, niin oli juuri se oikea aika ja Jumalan kutsu oli päällä ja Jumalan sanakin oli saanut tehdä hänen elämässään työtä ja tämä Pekka sai sen seurauksena tulla uskoon Jeesukseen. Eli tarvitaan myös tämä oikea aika. Ja silloin aina kun Jumalan henki on tekemässä jo ihmissydämessä työtä, niin silloin on myöskin se oikea aika tulla uskoon.
No neljäs asia, mikä liittyy myös tähän uudesti syntymiseen ja tähän uudesti syntymis ikään kuin prosessiin, on se, että siinä myös ihmisen omalla tahdolla on määrätty vaikutus. Tänä päivänä on niitä, jotka haluaa, että joku rukoilee syntisen rukouksen tai joku haluaa pitää semmoisen manipulointipuheitaan elämässä Jeesukselle, että Jeesus antaa sulle sitä, tätä ja tuota. Mutta mä voin sanoa henkilökohtaisesta kokemuksesta ja sen historian perusteella, mitä on seurakuntatyössä saanut olla mukana, että syntisen rukous ei itsessään pelasta yhtään ketään. Jos mä esimerkiksi lähtisin kulkemaan vaikkapa Helsingin katuja ja mulla olisi 10 € seteli ja mä sanoisin ihmisille, että hei, saat 10 € kun rukoilet tämän syntisen rukouksen, niin monet varmasti olisi valmiit rukoilemaan syntisen rukouksen. Mutta syntisen rukouskin on ainoastaan ulkoinen rukous, ellei siinä ole sydän mukana. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että kun ihminen on tulossa uskoon, ja hän on ehkä tässä prosessissa jo liikkeellä, niin me emme saa manipuloida, emmekä me saa painostaa myöskään ihmistä, että nyt sun pitää antaa elämä Jeesukselle. Itse muistan ensimmäisiä kertoja, kun lähdin kadulle evankelioimaan. Siellä mä lankesin tämmöiseen virheeseen, että yksi kaveri oli ehkä kiinnostunut hengellisistä asioista ja sitten ilta kähmässä, kun hän oli jo vähän alkoholin vaikutuksen alasena, niin hän soitti mulle yöllä. Hän oli tyttöystävän kanssa vähän ongelmia ja mä koitin vaan sitä Jeesuksesta kertoa hänelle ja hän kysyi, että no auttaako Jeesus tässä parisuhdeasiassa ja ilmestyykö Jeesus ja mä olin sen verran nuori uskova ja en osaan oikein sanomaan sitä, kyllä Jeesus auttaa, että anna nyt vaan elämäsi Jeesukselle. Ja hän sanoi, että no, kyllähän voi sitten antaa. Ja huomasin, että minä lankesin niin kuin lupaamaan hänelle jotain semmoista, mitä Jeesus ei luvannut. En ole kuullut sitä kaverista sit sen koomia enää yhtään mitään, että tuliko hän uskoon, mutta olen ymmärtänyt näin jälkeenpäin, että mä en toiminut niin kuin oikealla tavalla siinä tilanteessa. Koska Jumala haluaa, että ihminen vapaaehtoisesti sanoo, että Jeesus, tässä mä oon. Anna mulle kaikki mun synnit anteeksi ja tuu mun elämään. Johanneksen evankeliumi luku 1 ja jae 12 sanoo tällä tavalla. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman. Tai toisin sanoen voidaan myös kääntää oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Jumala siis vetää ihmistä voimakkaasti puoleensa, antaa etsikkoajan, vaikuttaa synnintunno ja ainoastaan ihmisen omaksi osaksi jää vastaanottaa tämä pelastuksen lahja Jeesukselta, Kristukselta. Toki voi olla joskus hengellinen tilaisuus, jossa ihminen on voimakkaasti jo Jumalan kutsun alla, mutta hänelle tulee semmoisia tuntemuksia, että mitähän kaverit sanoo, jos mä tuun tänään uskoon. Ehkä mun vaimo tai mun puoliso nauraa, mulle työkaverit alkaa pilkkaamaan. Ja tää on semmoinen kamppailu, minkä me käydään oman tahdon kanssa, että mitä, haluanko mä oikeasti olla valmis maksamaan, ehkä jopa pilkkaa tai häpeää Jeesuksen nimen tähden. Muistan aikanaan, kun eräs veli oli semmoisella pienellä maalaispitäjällä pitämässä telttakokoussarjaa ja siellä hän julisti evankeliumia Jeesuksesta ja sitten siinä kokouksen lopuksi käytiin yhteiseen rukoukseen ja hän kysyi, että onko täällä joku, joka haluaisi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja siellä sitten kävi sillä tavalla, että siellä oli pelastusta etsiviä ihmisiä, mutta siinä loppurukouksessa hän yhtäkkiä saa sydämelleen Jumalalta tämmöisen sanoma, että sinä, joka olet täällä tänä iltana ja kun sä et tänään uskalla antaa elämäsi Jeesukselle, niin mene huomenna Pirkon luokse. Ja siellä Pirkon luona, siellä annat elämäsi Jeesukselle. Ja itse asiassa tilanne meni sillä tavalla siihen, että seuraavana päivänä Pirkon luokse ilmestyi eräs henkilö, joka sanoi, että se sanoma oli mulle eilen siellä kokouksessa, että mä en uskaltanut vielä antaa elämäni Jeesukselle. Mä mietin ja puntaroin, mitä se maksaa, mutta tänään mä olen valmis tulemaan uskoon Jeesukseen. Ja niin tämä henkilö sai kokea uudesti syntymisen sen perusteella, että hän omasta vapaasta tahdosta halusi vastata kyllä siihen Jeesuksen kutsuun. No, mikä on perusta tälle uudesti syntymiselle? Nikodemus vastasi sitten Jeesukselle ja hän kysyi, että kuinka tämä uudesti syntyminen voi tapahtua. Ja
itse asiassa, jos me ajatellaan vaikkapa vanhaa testamenttia, niin me ymmärretään, että tätä uudesti syntymää ei voinut tapahtua ennen kuin määrätyt perusteet oli saatettu loppuun Jeesuksen uhrikuoleman kautta. Mutta kuitenkin vanhassa liitossa kyllä uskottiin Jumalaa ja sielläkin pelastuttiin, mutta siellä pelastuksen perusta oli se, että uskottiin niihin eläinuhreihin ja siihen eläinuhrivereen. Ja he ymmärtivät myöskin sen, että kaikki nämä uhrit viittaa tulevaaseen Messiaaseen. Esimerkiksi Abrahamista sanotaan tällä tavalla, Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Miksi? Siksi, koska hän uskoi sen lupauksen, minkä Jumala antoi tulevasta sukulinjan jatkajasta ja siitä lupauksesta, mikä myöskin tuleva oli. Eli sielläkin pelastus perustui lupaukseen. No, tuossa Johanneksen evankeliumin luvussa 3 Jeesus puhuu tästä uudesti syntymisestä. Ja siellähän kun luet lukua 3, niin se etenee jakeelta eteenpäin ja se pysähtyy. Meillä usein Raamatun luku pysähtyy maailman kuuluisimpaan Raamatun kohtaan Johanneksen evankeliumissa luvussa 3 jakeeseen 16. Ja siellä sanotaan tällä tavalla, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja usein me otetaan tämä Raamatun paikka pois siitä itse asiayhteydestä. Ja tämä asiayhteys, tämä Johannes 3.16 ympärillä, pyörii juuri tämä uudesti syntymistotuuden ympärillä. Eli uudesti syntymisen totuus ei ollut mahdollista ennen kuin sen jälkeen vasta, kun Kristus kuolee Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja juuri sen tähden Jeesuksen kuolema luo perustan uudesti syntymiselle. Mutta pelkkä Jeesuksen kuolema ei ole vielä perusta sille. Vaan itse asiassa Pietari, ensimmäisessä Pietarin kirjeessä luvussa 1 ja jakeessa 3 sanoo tällä tavalla. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Eli tämä Jeesuksen kuolema, mutta myös tämä ylösnousemus loi pohjan tälle uudesti syntymiselle. Ilman näitä totuuksia ei kukaan ihminen voinut uudesti syntyä. Monia ihmisiä Raamattua lukiessa pohdituttaa se, että no missä vaiheessa esimerkiksi Jeesuksen omat opetuslapset uudesti syntyi. Hehän oli mukana niissä toiminnoissa jo, kun elettiin vielä vanhan liiton aikaa, mutta sitten jossakin vaiheessa, kun siirryttiin uuden liiton puoleen, niin Raamattu ei puhu, että he olisivat uudesti syntyneitä. Tämä on kysymys, joka ehkä askarruttaa sinua. Se on joskus askarruttanut minua. Mutta itse on tullut vakuuttuneeksi, että Raamatussa on eräs hetki, missä tapahtuu tämä uudesti syntymisen ihme näille opetuslapsille. Ja täällä Raamatussa jakeessa, Johanneksen evankeliumin luvussa 20 jakeessa 22 sanotaan tällä tavalla. Ja tämän sanottuaan Jeesus puhalsi heihin ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Eli toisin sanoen Jeesus oli kuollut ristillä, hänet oli nyt haudattu ja hän oli noussut nyt ylös kuolleista. Eli kaikki ne ehdot täytty tälle uudesti syntymiselle. Ja Jeesus oli sanonut jo aikaisemmin näille opetuslapsille, esimerkiksi Johannes 15.3, että te olette jo puhtaat sen sanan kautta, jonka minä olen teille puhunut. Eli sanan vaikutus oli jo puhdistanut heitä. Mutta nyt tässä yhteydessä Jeesus puhaltaa heihin. Meidän vanha käännös 3.3.3.8 sanoo, että hän puhalsi heidän päällensä. Mutta taas alkutekstiä kun lukee, niin siellä ei mainita mitään päälle tulosta, vaan siellä sanotaan yksinkertaisesti, että Jeesus puhalsi heihin, ottakaa pyhä henki. Ja itse ymmärrän tällä tavalla, että siinä hetkessä heidän sisäisessä maailmassa kivisydän muuttui lihasydämeksi, tapahtui uudesti syntymisen ihme ylhäältä. Luukkaan evankeliumi itse asiassa jatkaa tätä tapahtumakuvausta tällä tavalla. Luukas kertoo jakeessa 24, jakeessa 45 tällä tavalla.
että hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoituksia. Jos luet Johanneksen evankeliumia ja jos luet Luukkaan evankeliumia yhdessä niistä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeisistä tapahtumista, niin sä ymmärrät, että nämä kaksi tapahtumaa tapahtui tismalleen samana päivänä. Eli he sai tässä yhteydessä sen Pyhän Hengen vaikuttama uuden elämä, eli he oli uudesti syntyneitä. Eli sen seurauksena heille alkoi avautumaan Raamatun kirjoitukset ja itse asiassa heidän rukouselämäkin näyttää apostolien tekojen alkuluvuissa olemaan vähän toisenlaista kuin sitä ennemmin. No, tällä uudesti syntymisellä on määrätyt seuraamukset sitten ihmisen elämässä. Ja siitä syntyy, kun ihminen uudesti syntyy, niin siitä syntyy elämä, joka eletään Jumala-yhteydessä. Uudesti syntymisessä juuri tämä synnin rikkoma yhteys suhteessa Jumalaan ja ihmiseen korjataan ja sen seurauksena ihminen saa elävä yhteyden Kristuksen kautta taivaalliseen Isään. Niin kuin sanoin, mä olin lapsesta lähtien kuullut näistä hengellisistä asioista ja mä olin nähnyt omaa isä ja äiti elämässä, että he on uskossa ja sillä tavalla ollut mukana seurakunnassa, mutta jostain syystä mä aina ajattelin, että nämä on semmoisia ulkoisia asioita. Mutta sitten sinä päivänä, kun mä sain itse tulla henkilökohtaisesti uskoon, niin mä ymmärsin ja harmittelin jälkeenpäin, että voi että kun mä olisin tiennyt aikaisemmin tästä, että tämä ei ole mikään ulkoinen asia, vaan tämä on jotain, mikä tapahtuu täällä sydämessä. Ja muistan vielä tänäkin päivänä, kun 23. päivä 5. 2009 vuonna sain antaa elämäni Jeesukselle ja oma elämä muuttui. Ja ensimmäinen asia, mikä itsellä muuttui, oli se, että mä sain kokonaan uuden elämän. Toinen Korinttolais 5.17 sanoo, siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Muistan tuona päivänä, seuraavana aamuna, kun mä heräsin, niin mä tiesin, ja toki silloin illallakin tiesin jo, että mä oon tullut uskoon Jeesukseen, ja mä oon saanut Jeesukselta uuden elämän. Ja se uusi elämä alkoi vaikuttamaan vähän kaikilla elämän osa-alueilla. Muistan, kun tulin sitten kotiin ja näin paljon semmoisia asioita, mitkä oli mun mielestä väärin uskovalle, niin mä laitoin monia levyjä, monia elokuvia pois, mitkä mä tiesin, että näin sovi uskoville. Että kun mun elämä on muuttunut ja Jeesus on mut pelastanut, niin mä haluan koko elämälläni seurata Jeesusta. Toinen asia, mikä seuraa myöskin, kun ihminen uudesti syntyy, niin suhde syntiin muuttuu. Ensimmäinen Johanneksen kirja 5.18 sanoo tällä tavalla. Me tiedämme, ettei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, vaan Jumalasta syntynyt pitää itsestään vaarin, eikä häneen ryhdy se paha. Johannes haluaa siis kuvastaa sitä, että ihminen, joka uudesti syntyy, tulee uskoon Jeesukseen, niin hän ei jatka synnissä elämistä enää sen jälkeen. Omassa elämässä muistan, kun tuli uskoon, niin semmoinen inho kaikkea syntiä kohtaan tuli. Multa loppui kiroilu sinä päivänä, kun mä tulin uskoon. Jäi tupakan polttoa. Monia ulkoisia asioita välittömästi riisuttiin pois omasta elämästä. Ja tuli semmoinen halu, että Jeesus, mä haluan elää puhdasta elämää. Mä haluan rukoilla ja pyytää, että Jeesus paljasta mun elämässä asioita, jotka on vääriä. Mä haluan tehdä parannuksen niistä. Se oli niin kuin aikana eräs veli, joka tuli uskoon Jeesukseen ja hän oli ollut tämmöinen vähän rötöstelijä ja tämmöinen lainsuojaton, mutta sitten kun hän tuli uskoon, niin hänelle tuli valtava kiinnostus, että pakko lähteä kertoa ihmisille Jeesuksesta. Ja hän sitten aina ajeli autolla paikasta toiseen ja jossain vaiheessa, joitakin viikkoja sen jälkeen, niin Jumala henki oli sanonut, että olisikohan aika hommata autokorttia. Hän ymmärsi, että kerta kaikkea, että kun hänellä ei ole autokorttia, niin onhan tämä väärin. Ja hänelle tuli valtava halu, että jes, mä en aja autolla nyt yhtään enää tämän jälkeen ennen kuin mä saan autokortin. Ja se kertoo vaan siitä, että kun sisäinen maailma muuttuu, niin tulee halu elää Jumalan tahdon mukaan. Tulee halu karttaa syntiä, pysyä poissa niistä asioista, mitkä ei Jumalan tahdon mukaisia ole. No, kolmantena asiana usein, kun ihminen syntyy uudesti ylhäältä, niin tulee myöskin uudet mielenkiinnon kohteet. Jeesus sanoi siinä Johannes 3:3, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tässä tämä sana nähdä Jumalan valtakuntaa.
Kun ihminen tulee uskoon, niin tulee mielenkiinnon kohteet, jotka alkaa kaikki pyörimään sen ympärillä, että Jeesus, mä haluan tehdä omassa elämässäni sun tahtoa. Ajattelen, meidän monien seurakuntien seurakuntaelämän keskellä on tullut monenlaisia entisiä konnia ja rötöstelijöitä uskoon, jotka ei ole koskaan halunnut käydä esimerkiksi seurakunnassa. He ei ole koskaan halunnut lukea Raamattua, ei rukoilla. Mutta aivan yllättäen, kun he uudesti syntyy Jumalan lapseksi, tulee valtava halu ja rakkaus tulla seurakuntayhteyteen. Tulee hirveä rakkaus Raamattua kohtaan, tulee rakkaus alkaa rukoilemaan ja syntyy niin kuin ihan kokonaan uudet mielenkiinnon kohteet. Ehkä ennen elämä pyöri niiden ympärillä, että pitäisi vähän ryöstää tuonne ja tehdä pientä keikkaa tuonne, vähän vilunkia, pimeitä kauppaa ja tehdä pimeitä töitä, mutta sitten aivan yllättäen, kun ihminen tulee uskoon, niin koko elämä muuttuu ja mielenkiinnon kohteetkin muuttuu. Ja se ei ole meistä ihmisistä kyllä lähtevää, vaan se on selkeästi Jumala vaikuttamaan ihmisen elämässä. No terveestä uudesti syntymisestä myöskin seuraa se, että tulee rakkaus toisia ihmisiä kohtaan. Sillä ensimmäinen Johannes 4:7 sanoo, rakkaani, rakastakaamme toinen toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta ja jokainen, joka rakastaa, on syntynyt Jumalasta ja tuntee Jumalan. Mä itse olin semmoinen ehkä erakkoluonne ennen uskoontuloa, halusin elää maaseudulla ja vähän ihmisten ilmoilta pois, mutta sitten kun tuli uskoon, niin tuli semmoinen rakkaus. Alkoi tulla ihmisiä kohtaan ja tuli halu auttaa niitä ja ymmärrän näin jälkeenpäin, että se on Jumalan hengen vaikuttama asia ihmisen elämässä. No viidentenä myöskin, kun ihminen uudesti syntyy, niin hänelle tulee tietoisuus Jumalan lapseudesta. Niin kuin sanoin omalla kohdalla, että sinä päivänä kun mä tulin uskoon, niin mun sisäiseen maailmaan tuli Jumalan henki asumaan ja se alkoi niin kuin todistamaan, että Teppo, sä olet Jumalan lapsi ja sä olet matkalla taivasten valtakuntaa. Ja tämä usein seuraa siitä, kun ihminen on suuressa synnihädässä ja pelossa, että hän joutuu kadotukseen, jos hän kuolee, mutta kun hän uudesti syntyy, niin Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä ja tulee sen jälkeen semmoinen todistus tänne sisäiseen maailmaan. Myöskin terveestä uudesti syntymisestä seuraa rakkaus Jumalan sanaa kohtaan. Se on semmoinen luonnollinen asia. Jos me ajatellaan, että me juodaan vettä ja me syödään kaurapuuroa, se vahvistaa meidän tätä ruumiillista olemusta, niin samalla tavalla kuin ihminen uudesti syntyy, niin Raamatun sana, se vahvistaa sitä uutta luomusta ja sen tähden yleensäkin tulee suuri nälkä Raamattua kohtaan. Ja sen tähden on hirveän hyvä esimerkiksi, kun ihminen tulee uskoon ja aloittaa vaikka Raamatun luku sieltä Uuden testamentin puolelta esimerkiksi Markuksen evankeliumista. Ja siinä mielessä tämä uudesti syntyminen on ihan elinehto ihmiselle, koska ilman sitä ihminen ei ole matkalla taivasten valtakuntaa. Aikanaan Kiinan keisari pohti sitä, kun hän näki sikoja ja hän mietti, että miksi nuo siat tykkää mennä kuralätäkköön lääräämään ja sotkemaan. Ja hän pohti, että no ehkä ne siat sen takia tekee sitä, koska ne on saanut huonon kasvatuksen. Seuraavan kerran tämä Kiinan keisari sanoi, että kun sika synnyttää poikuet, niin viedään hovi ja kasvatetaan sikoja hovin sisällä. Ja he sitten kasvatti, kun seuraava poikue tuli, niin siellä hovin sisällä joitakin vuosia. Ja eräänä päivänä sitten keisari sanoi, että okei, pistetään ovet auki ja päästään sika pihalle, niin saatte nähdä, että sika ei tee sitä, mikä sijalle on luontaista. Mutta välittömästi, kun Kiinan keisari avasi oven, niin sika lähti kuin raketti siitä ja se meni kuralätäkköön pyörimään siellä ja sotkemaan ja se pohti, että mikä ihme niillä on, kun ne tekee näin. No me ymmärretään, että sijalla on sijan luonto ja sika toimii juuri sijan tavalla. Ja samalla tavalla me ihmiset luonnostamme toimitaan niin kuin syntiin langennut ihminen toimii. Se vastustaa Jumalan tahtoa, se tekee syntiä, eikä halua toteuttaa Jumalan tahtoa omassa elämässään. Ja sen tähden tarvitaan tämä uudesti syntyminen, syntyminen Jumalan lapseksi. Raamattu puhuu kahdesta ihmisryhmästä, on sudet ja lampaat. Sudet kuvaa niitä ihmisiä, jotka ei ole vielä uskossa, ja lampaat niitä, jotka on Jeesuksen yhteydessä. Samalla tavalla sutta voidaan kyllä jalostaa ulkoisesti lampaan näköiseksi, mutta suden luontoa ei saada pois. Ja sen tähden tarvitaan uudesti syntyminen ylhäältä. Ja se on Raamatun yksi perustotuus.
Ja siihen Jumala myöskin kutsuu meitä. Se on ihmiselle mahdotonta uudesti syntyä, mutta kun Jumala kutsuu rakkaudessa ihmistä yhteyteen, ihmiselle syntyy syvä kaipuu, että mä haluan yhteyden Jeesus sun kanssa. Ja siinä kun hän antautuu ja sanoo, että Jeesus, tuu mun elämään ja anna mun kaikki synnit anteeksi, niin siinä silmän räpäyksessä Jumalan henki synnyttää ihmisen uudesti ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja silloin ihminen saa myöskin varmuuden siitä, että hän on matkalla taivasten valtakuntaa. Aamen.